Ole hyvä. Kiitos. Mun mielestä viittä vastaan niin pelattiin ihan hyvä peli, varsinkin ekan 40 minuuttia, niin oltiin ehkä jopa vähän edellä vastustajaa. Pystyttiin luomaan mun mielestä ihan hyvin maalipaikkoja ja ei saatu kiekkoa maaliin. Ja sitten tietenkin tuo koko pelin ajan niin otettiin tosi paljon turhia jäähyjä, mailarikkeitä, 8-2 mailarikkeistä ja yksi kiinni pitäminen peli ulkopuolella. Et tavallaan niin kuin 9 jäähyä, josta vähintään 7 oli semmoisia, jos ei niin kuin otettu, tai siis ei ollut meillä mitään hyötyä, ei ollut mitenkään pakotettu rikkoamaan, niin se on aika iso määrä yhteen lätkämatsia. Se nyt ehkä sitten alkoi tuossa kolmannessa erässä näkyä sitten jo niin kuin 5-5 pelaamisessakin, että aika paljon jouduttiin sitä alivoimaa tappamaan. Ja siitä kautta niin kolmannessa erässä ei nyt sitten enää niin paljon tontteja ollut. Ja ne mitä oli, niin ei sitten saatu kiekkoa sisään. Että olisin, tai niin kuin tästä eteenpäin huomiselle, niin pitää haalarit päälle maalintekopeliin, että pitää huomattavasti enemmän pystyä niin kuin toimittaa kiekkoa maalille ja luoda sitä kautta niin kuin vähän semmoisia räkäisempiäkin tontteja. Ylivoiman pitää ruveta töihin taas, että on kyllä todella verkkaista ollut tällä viikolla ja ei ole tehty tulosta. Että siellä nyt varmaan niitä maaleja, mitä tänään jää puuttumaan, mutta oli tuossa hyvääkin. Kiitoksia. Sitten mun Pasi, ole hyvä. Vaikea peli kaiken kaikkiaan, että en tiedä mikä pelitavassa tekee meille niin hankalaksi toi että ei saada omaa semmoista tekemisen mallia ja omaa sitä peliä käyntiin oikein millään, että tietysti kaveri teki tämän viikon aikana niin ihan äärimmäisen paljon töitä rikkoakseen sen meidän peli, että pitää antaa krediitit myös kaverille siihen, mutta vielä oltiin vähän neppailemassa ja vähän huolimatonta kiekollista pelaamista, niin se sitten näkyy, ettei se oikein. Sitten se tuska vähän kasvaa siinä, että onneksi tänään toimi ylivoima kohtalaisesti, että saatiin sille ne 2 tarvittavaa maalia. Että 5-5 pelissä oltiin, niin kuin Vesa sanoi, 2 erää, niin ei oltu ihan sillä tasolla, mitä pitäisi, että kaveri vei sitä. Ja viimeinen erä puolustettiin sitten hyvin, että se oli ihan hyvä. Hyvää tekemistä, mutta ei nyt tässä hyvät palauttelut ja nollataan äkkiä tämä 2 peliä tästä pois ja keskitytään huomiseen Jokipoikien vierailuun, että mennään sinne. Kiitos.